Ootko päättänyt jo? En mä tiedä, haluuks mä olla tällaisessa mukana. Totta kai sä haluut. Menee muuten hyvä läppä hukkaa. Sä oot ainoa, joka pääsee eleksi koneelle. No mutta eikö sä nyt keksi mitään muuta parempaa? Oot sä kiinnostunut sen serkkuus? En tasan ole. Miksi sä muuten hengaat mieluummin sen neidin kanssa, kun me oikeitten miestä? Mä kyllä tiedät, että sä oot hetero. Ja kaikki muut pitää sua hinttinä. No, te olet sä poistaa mainittasi, minkä mä sille voin. Mitä mun sit pitäis tehdä? Lataa tästä profiilikuva eleksi Facebookiin. Tiesit sä, että mikä tyhmä jätkä? Oot suuttanut sun poikaystävää. Eikö siitkö sun perä sinne Belgiaan vai mistä Hinttilandiassa oikein ilmestyit? Voisit sä jo pitää pääskiin? Oho, sä onkin tässä henkivartija. No, kaikkihan se nyt tietää, että me nöydit tarvitaan vähän suojelua. Sen takia sullakin aina toi palettijengi takanas. Vielä toi neiti yllättyy. Mä otan tuskin odottaa. Lataa se kuva. Siis miksi et sä yhtään puolustanut Eliasta, kun Lari aukoi sille päätään? Se nyt oli ihan kevyttä läppää. Eikä Lari sillä mitään tarkoita. Siis oot sä sen puolella? Mitä se siis kitsot? Elias on tottunut kuulemaan homoläppää ja osaa kyllä sanoa takas. Tuskin se silti nauttii siitä, että lätkäjengi on koko ajan sen kimpussa. Luulis sun tietävän, kun oot itekin ollut niiden kiusattavana. Mikäs sulla? No törmäsin taas Lari, kun tuli kirjastosta. Ai heittikö sä jotain tyhmää? No osaako se heittää jotain muutakin? No, mutta sä sentään osaat pistää vastaan. Se oli hyvä hetki, mitä sä heitit niistä balleriinoista. Mistä sä oikein revit noita? No kun tarpeeksi kuuntelee jatkuvaa irvailua, niin kyllä sitä oppii antaa takaskin. Osaisinpa mäkin. No paljon mieluummin mä olisin rauhassa, kun keksisin jotain tyhmiä heittoja. No, otatko sä se kuva? Miksi et? No siis, mähän saanut sitä tiedostoa auki ja siinä koneessa oli varmaan jotain häkkää. Harmi, mut kiitti kun yritit. Kai sä tuut meidän lätkäjengin allasbileisiin. Sinä kutsutaan kuumiin mimmeen. Eihän sinne pääse ulkopuolesta. Museossa päästä mihin vaan. Ja jos tää olisi onnistunut, saisit päässyt piireihin. Ja kaikki homoläpätkä sulla historiaa. Mut minkäs teet?